tehdään tästä koko pitkä elokuva. Me tehdään tästä koko pitkä elokuva. Onko sä ohjaaja? Joo, mä oon ohjaaja. Tervetuloa mennä koko pitkä elokuva. Kerrotko Roope samalla tässä, että mitä sä oikein teet? Taustalla. Mihin sä semmoista teet? Koska semmonen rundia? Se hauskuus meni. No nyt se äänittää. No niin, terve vaan. Mitäs tässä aina tehdään? Tässä harjoitellaan korvamonitorin laittamista korvaan. Eli laitetaan täältä takaa ensin naru, sitten laitetaan nappi tänne korvaan. Minkä takia me Samppa tämmösiä korvamonitoreita tarvitaan? Otetaan sen takia, että kun tulee sika hyvä kohta biisissä, tulee semmonen mättä päällä ja sit me avataan ton Tuomaksen kanssa hiuksemme ja sit me aletaan heiluttaa niitä semmosessa niinku synkronoidussa tuulimyllyssä. Ai sori, lähtikin väärään suuntaan kun... Terve! Ensimmäinen 100 kilometriä Viron puolella takana. Tässä imussa päästään ajamaan rekan perässä ja vastaan tulevat bussikuskit morjestelee. Tää on oikein hieno meininki. Navigaattori sanoo, että kello 2.29 oltais ekalla levähdyspaikalla eli Kaunasissa. Siellä pari yötä rentoutumista ja siitä matka jatkuu kohti Puolan Vigorsevoa. Täällä ollaan majapaikassa. Miltäs tuntuu? Miltäs tuntuu Sampasta? No tämä majapaikassa tommonen kaarituellinen sänky näillä meidän niinku kuskeilla, että ketkä ajaa enemmänkin. Joo, hei, tervetuloa aikakapsuliin 70-luvulta. Roni, tuu esittäytyy. Tuu esittäytyy. Se on sun tehtävä. Siitä sulle maksetaan. Tuo on viinirypäleitä ja vettä. Not the worker. It's a guest. Client. A client, yeah. Yeah, he is there. He started his massage at 15 o'clock. Tilannehan on sen kaltainen, että meillä on nyt tässä ovi ja avain, mutta oveen tarvitsee ovikoodin ennen kuin avainta voi käyttää. Ja siitä syystä emme nyt Yeah, pääse sisään meidän you're not finished with him, but just... Roope sen sijaan, joka tietää koodin, on nyt hieronnassa. Nähdään siellä. Sitten se, otetaanko me ennen keikkaa, miten tää biisi? Ja niin sen nepas. Säkkipilleen. Pitäisikö se outro lisätä sinne? Joo, tai en mä tiedä, onko se hyvä. Voidaan kuunnella, että onko se hyvä. Niin. Tässä mietitään, että lisätäänkö outro-raita. Alkuun vai loppuun? Se oli hauska, koska outro oli sen lopussa. Joo, täältä herättiin Liattuasta tossa tunti sitten ja nyt semmonen 10 tunnin rankaisu tonne Puolan puolelle ja siellä on eka keikka. Ja Toivottavasti ei vika. toivottavasti ei vika. Nähdään siellä. No niin, mitäs mieltä Samppa on tästä reissusta? No on tosi hieno reitti kyllä. Ollaan kohta Venäjällä. Kiva. Mihin meidän piti mennä tuolla? Puolaan.
toivottavasti ei päädytä. Onneksi ei ole Stalingrad, on tää pitkä. He split his goal and then he chose 10 of his men to have an iron safeguarded chest, hoping that quarters will be at least double when he once will come back from his quest. One man was skillful, made a fortune from his bounds. His friends was making bargains too. But there's the third man who dug all coins to the ground. For he Ollaan katossa. Olemme saapuneet ensimmäisen keikkapaikan kaupunkiin ja keikkapaikka on vähän hakuisessa vielä. Tai lähinnä me ehkä toivotaan, että se ei ollut tuo yksi paikka, mistä me ehtiin ohi. Valintamyymälä. Sami meidän kuvan siinä. Joo. Katsotaan mihin päästään. Ollaan täällä. beyond your scales, he has made us earls until his ship returns. So let your fire burn, 'cause now it is our turn. Ollaan täällä ensimmäisen keikkapäivän satamassa. Mikä se oli paikan nimi? Regorsevassa ollaan ja tuolla meidän keikka sitten tulee olemaan. Ei ollut valintamyymälä. Ei ole valintamyymälä. Kato mukavat tuittaa. Hei, tsekatkaa meidän lava. Vahvaa 3-2. Miten näillä menee otella lisätään 20? En tiedä. Keikka alkaa puolen tunnin päästä ja Samuel Savander täällä harjoittelee biisejä. Onko se nyt hyvin hallussa? Joo, valokuva muisti. No niin, nyt on eka keikka takana. Mitkä sä mietteet siellä takapenkillä? Keikka meni hyvin. Yllättävää, että yleisö oli jopa messissä. Vähän oli vanhuksia siellä, mutta nekin oli messissä. Mutta sitten sinne tuli tätä nuorisoväkeä, joka tykkäsi kovasti ja soitti vähän enkoreja ja kaikkea. Ja oliko näin, että Puolan isoin festari oli siinä vierustalla ja sieltä tuli vähän porukkaa kanssa katsomaan? Joo, sieltä ne tuli ja sanoi, että tää oli todella yllättävää, että miksi te ette ole tuolla, että he vaihtaisi minkä vaan ison bändin sieltä pois meihin. Sanoisinko oikeesti mukana? Sanois. Too many years lost at the sea, we roam, we roam, we roam. Eihän tästä nyt saa, kun täällä puita vielä. Kaatakaa ne puut. Saavuttiin juuri tänne keikkapaikalle ja noin tunnin päästä on soundcheck täällä. Toinen bändi virittelee omia juttujansa ja auto on tossa lähellä. Käydään katsomassa mitä Roopelle kuuluu. Pitäisikö tää ikkuna olla kans kiinni? Ois senkin ikkunaa kiinni laittaa. Hyvä. Slottartin päkkärillä. Keikka muutaman tunnin päästä. Nyt meneillään soundcheckia. Tarjoulut on kohdillaan. Terveellistä. Kyllä, Ei mitään keholle haitallista. Tuo Pepsikin on terveellistä. Joo, se Se on on kasviuutejuoma. semmoista Kasviuutejuoma se Se on kelpaa. semmoista erikoisterveellistä. Ja sipsi on peruna. Perunaa. Peruna, se on peruna. Ei oo epäterveellistä se. Täällä teippaillaan valoihin johtaja kiinni. Kasattiin ne tähän lavan viereen valmiiksi ja sitten nostetaan vaan lavalle sitten kun keikka alkaa. Muutakin tavaraa tässä vähän on. Okei, ja tästä tanssaanpa kitara. Robert Etelämäki juoksee. Turns around me.
Sampa soundcheck näin niinku omasta mielestä? Soundcheck meni ihan silleen kuppisesti. Ihme, kun Roopen säädökset vähän meni puolet meidän soundcheckista. Jostain syystä ei toiminut valot ja aika yllättävää oli kyllä. No luotan Roopeen tässä asiassa erittäin paljon. Joo, ja sitten tässä on tämmöset leikkurit. Hyvä. Tilannehan on nyt sillä lailla, että me ollaan tämmöisessä katedraalissa ja tää on muutettu tämmöiseksi markkinapaikaksi, niin voi Jeesuksella voisi olla jotain sanottavaa tähän. Ei se vitsi, mä katsoin, että se meni totaalisesti. Mites meni niin omasta mielestä toi kieltenvaihto? Kieltenvaihto sujuu aivan hyvin. Se lähti täältä päästä ja meni tänne ihan oikeaan nuppiin. Ainoa ongelma, että se kiersi tämän paksun kielen tässä. Mä en tiedä, se voi sitä soittamista hankaloittaa hieman. Ehkä. Missä Sampa ollaan? Ollaan täällä meidän majapaikan tämmöisessä oleskelutilassa ja istutaan iltaa tässä. Ja huomenna lähdetään Varsovaan kohti ajamaan ja siellä meillä on pari välipäivää ja nautitaan niistä. Kyllä, mites meni keikka? Keikka meni ihan jees, niin kuin loppupuolisesti. Meille mainostettiin, että siellä on 6000 ihmistä. Ei ollut 6000 ihmistä, voin kertoa sen, mutta mospittiä. Laitatko valot taas? Mut mospitti oli ja hyvä meininki pääsääntöisesti muuten. Ihan jees. Joo. No niin, ja ollaanko lähdössä kohta pois? Ollaan. Ei vaan, nyt kuvataan koiria. Me saatiin bändiin uusi jäsen. Joo, se on niin. laivakoira. Joo, Roope nimeltä. Se on muuten naispuoli. No mutta kyllähän nainenkin voi Pertti olla. Voi nainen Pertti olla. Ja kyllä maailmassa kaikki on mahdollista. Too many years lost at the sea. We roam, we roam, we roam. We have sailed to the edge of the map, where the furious sea monsters roam. Haluan myös jossain semmonen lusikäärmepatsa, mikä sylkee tuulta jollain 5 minuutin välein tai jotain. Eikä siistiä. Mitäs Sampa tykkäs kämpästä? Kämppä oli ihan kyllä niinku asiallinen. Tämmönen ovikin jo kertoo varmasti paljon. Ja tilava kämppä, kaikille omat sängyt, luksusta. Vessa viimeisen päälle hieno, oli hyvät olohuoneet, Löytyi oli käsipyyhe. parveketta. Löytyi Käsipyyhe. Ensimmäinen käsipyyhe reissun aikana, viikko ollaan kohta reissun päällä ja ensimmäinen käsipyyhe, että nää slaavit kyllä osas hommansa. Antaisin 4,5/5. Ollaan täällä Krakovassa. Äsken tuli aika koviakin sateita ja Janne löysi täältä sateenvarjon. Aika hieno. Tässä me odotellaan siis tosiaan nyt kyytiä autolle. Tuolla oli samanlainen sateenvarjo kuin sulla. Hei, nähdään siellä. Jatkako Sampa loppuun? Joo, tosiaan tässä odotellaan yypereitä ja KFC:hen ollaan menossa kanapuketeille kohta. Too many years lost at the sea. We roam, we roam, Jaha, we roam. täällä ollaan matkalla Ukrainaan päin ja
luottokuski Tuomas siinä ajelee ja voitaisko Tuomas todeta näin, että soundcheck saattaa jäädä välistä? Voi olla, että soundcheck jää välistä. Tässä kävi sellainen pieni aikaerollinen differenssi, että ei muistettu, että Ukrainassa onkin vähän eri aika kuin täällä, niin me ollaan tavallaan tunnin myöhässä tässä jo valmiiksi. Joo. Mitäs kommentteja Suvilla tähän on? Meidän uusin lisäys porukkaan, meidän kuski, joka nukkuu. Tosi hyödyllinen kuski. Suhmi Lappista. Tilanne on se, että nyt on päästy Ukrainan maaperälle. Tiet on vähän mielenkiintoisempia kuin Puolassa. Joo, täällä on sellaisia kepposia aina välillä, että Joo, pysähtää. kepposia saattaa olla tiellä, mutta luonto on kaunista. Kyllä. Ja Diesel on halpaa. diesel on Ja halpaa. tasalaatuista. Keikalle päästään ehkä. Keritään ehkä. Eiköhän me keretä. Siellä oli Jaroslavin linna äsken, mitä Sampa tykkäsi siitä? Ihan yksi hienompia linnoja, mitä on tällä hetkellä. Meneekö top 3? Tää on top 3. Joo, top 3. Mitkä siellä on? Top 3 on siis tällä hetkellä Olavin linna, sitten on Turun linna ja sitten tulee Jaroslav. Puolisen tuntia Dubnoon matkaa jäljellä ja mitäs Roope sanoo siihen? Käypi. Mitäs Janne sanoo siihen? Jee. Mitäs Samppa sanoo siihen? Tosi hyvä meininki. Odotan tosi innolla illan keikkaa. Lanterns around, the night is dark. Girl, sit still waiting for a mark. Täällä ollaan Lutskissa ja erittäin asiallisen näköinen paikka. Täällä on kaikenlaista kettinkiä ja kilkutinta. Mitäs Samppa tykkää Tuomas tästä kuva, paikasta? ihme. Tykkään. Ukraina on yllättänyt kaiken kaikkiaan positiivisesti ja odotukset ei ollut kauhean korkealla, mutta siis tää vaan paranee koko ajan tää reissu kyllä. Että tiet ei tosin parane, mutta reissu itsessään paranee. Mitäs mieltä Janne on? Väsyttääkö? No ei, nyt mä alan olemaan aika hereillä. Keep our enemies hiding, chain us slay the spirits, raise dices, keep our clips of hope. Golden light, they set, hanging from a rope. Oh my God, I ask you now, is that causing pain? Keep our enemies hiding, chain us Tuommoisen 10-15 minuuttia tässä yrittänyt saada koruja pois hiuksistaan, mitkä hän siihen on saanut keikalla sitten sotkettua. Miltä nyt tuntuu? No, tuntuu hyvin ikävältä, että olisin kyllä halunnut ehkä jo nauttia tästä Pepsistäni. Sponsorit huomioon. Sponsorit. Pepsi. Pepsi. Every pirate drinks. Pepsi. Todella video kyllä tästä hissistä. Joo, ollaan tämmöisessä kauhutalossa. Täällä valot välkkyy ja hissit pitää ääniä. Ja... Voisitko sä demonstroida meille, miten toi hissi toimii? Tää ei enää toimi. Vertaan nappia, joka ei toimi. Eiks toi näin lainkaan? Se ei toimi. Sitten on vielä tää hissi. Jonkun vuoden päästä siitä tulee ja... Tää on myös tämmösiä kukkia pennassa. Tää on ennästä kun saatana paljon. Niin siis aivan mielenkiintoista nähdä videoon nyt, että me niinku yötetään täällä. Too many years lost at the sea, we roam. Saavuttiin tänne Puolan sademetsään. Kellon ympäri lähettiin tuolla ajettu. Ukrainasta lähettiin ja... Nyt mennään vuoristoteitä alas. Kyllä. Ja vastaan tulijoita onneksi ei olla bussilla. Kuuluu vanha
sademetsässä sanalla. Tää on vähän kuin olisi vuodesta odassa, mutta ei tarvii. He rides the base on the back of the beast. The whole world is served as his feast. Keep our enemies dying in their scenes. Say the fears, raise out his tears, keep our kids of hope. Golden eye, days and hanging from a rope. Your rule is soon, that I know. Help out you ready for the show. You go, my faith is strong, I sing this song. Tell this rain will not last long. In the end of time, days of the rise, where all the services, every virus is, will pour down before resistance. The structure of his reign. Black are my sails and dark is my bow when I sail these seas alone. Dark clouds block the stars, I can find my way back home. Too many years lost at the sea, we roam, we roam, we roam. Lost at the sea, we roam, we roam, we roam. Mikäs meininki? Lähdön hetket koittaa. Onks lähtö läsnä? Joo, Lähtö on Ja tässä laivaa odotellaan tulevaksi. Ei onks toi jo? Laiva on jo tossa noin. Eli me oikeastaan mä en Eli tiedä mitä tässä laivakin on odotellaan. läsnä jo. Laiva on läsnä. Nähdään siellä läsnyydessä. Suvi ajoi muuten viime yönä ihan sairaan paljon. Ajoinko viimeistä päivää? Tai Ai, viimeistä Kyllä. Kuski kertoi vitsin. Unintentionally. Vitsi, että hän ajoi eilen viimeistä päivää. Ei. Sitä tänään. Too many years lost at the sea, we roam, we roam, we roam. No niin, sit päästiin takas Suomeen. Kotimaa! Sanokaa tää on hauska. Hauskaa. Jotain hauskaa. Tää on tosi hauska matka täällä. Black are my sails and dark is my bow when I sail these seas alone. Dark clouds block the stars, I can find my way back home. Too many years lost at the sea, we